Maria Meräs, miltä tämän vuoden auttamisen into tuntuu olevan? Se on kyllä aika uskomatonta, mutta se tuntuu, että se on joka vuosi ihan hyvä. Että vaikka nyt puhutaan, että on taantuma tai lama, niin ei se oikeastaan tässä joulupatas-asiassa. Se vaan niin kuin herättelee ihmisiä enemmän auttamaan. Mitä ihmiset tuovat joulupataan? Ihmiset tuo monenlaista tässä. Nyt äsken just ihmiset joku toi lasten vaatteita, leluja, enimmäkseen vaatetavaraa. Ja sitten mitä kotoa jää semmoista pientä, mitä nyt voi mukanaan tähän kantaa. Niin. Mitä hyvää teet jouluna? Mä oon opiskelija, niin mulla ei ole varallisesti kauheasti mahdollisuuksia auttaa mitään niin kuin vähäosaisempia tai muita, mutta käytöksellä yritän tehdä hyvää joulumieltä. Mies ainakin laittaa linnuille ruokaa ulos ja olisiko siinä se hyvä työ? Joo. Oletteko tavanneet antaa esimerkiksi joulupataan rahaa? Silloin tällöin. Ihan miten sattuu kohdalle niitä. Onko joulu hyvän tekemisen aika? Kyllä. Palaan rakkaitteni luokse ulkomailta. Se on ainut hyvä, mitä teen. Niin ainakin nyt mä tein sen hyvän, että tulin tuolta maaseudulta ja kävin äidin haudalla Honkanummella. Ihan sen takia tuli, mutta en mä mitään sen kummempaa. Kysyisin, että mitä hyvää teette jouluna? Hyvää ruokaa ja yritän saada ihmisiä onnellisiksi. Millä keinoin? Hyvällä ruoalla ja hyvällä joulumielellä. Paha kysymys. Vietää aikaa lasten kanssa. Mitä hyvää teette jouluna? No jos ihan, onko tämä kysymys henkilökohtaisesti vai mitä hyvää pelastusarmeija tekee? Tän saa ihan valita. Tietysti pelastusarmeijana me autetaan paljon ihmisiä, jotka jouluna muuten jäisi vähän vaille tämä jouluilo. Ja sille henkilökohtaisestikin haluaa niin kuin muistaa ihmisiä ja olla jotenkin ystävällisesti tuottaa niin kuin semmoista jouluiloa lähimmäisille. Ja muistuttaa siitä tärkeimmäistä ilon aiheesta, mitä tämä joulu pitää sisällään. Että Jeesus tullut on.